Korpi Forest ja Sampo tässä, tervehdys. Kuten te jotkut tiedättekin jo, niin me ollaan tässä näin niin kuin semmoisen asian tiimoilta pyöritty viimeiset pari vuotta, kun tämä kognitiivinen kuormitus ja sen hallinta. Ja se nyt on tavallaan tai toisella niin kuin haastavaa ollut meille, että kuinka me pidetään se meidän työpäivä niin kuin niin kuin tämmöisissä niin kuin palauttavissa aisoissa, eli siellä työpäivässä on sitä niin kuin palautumista mukana, ja tähän me tarvitaan se niin kuin kuormituksen niin kuin hallintaa siinä. Tässä meidän valmennuksessa meidän niin kuin palvelussa me mitataan ihmisiä niin kuin erilaisin mittarein, ja yksi niistä mittareista on kortisoli. Ja kortisoli on tämä niin sanottu niin kuin stressihormoni, jota me pystytään meidän niin kuin syljestä niin kuin mittaamaan, että kuinka stressaantuneet ja kuormittuneet me ollaankaan. Meillä on tässä, tätä itse niin kuin, pelkästään toteuteta, meillä on niin kuin, apuna tässä ja tukena ja yhteistyökumppanina semmoinen kuin InMe Health, turkulainen firma, ja heidän nämä niin kuin, kortisolimittauspalvelunsa. Ja jotta me saadaan niin kuin aikaiseksi tämmöinen niin kuin, oikein hyvä niin kuin asiakaskokemus, niin me testataan näitä niin kuin, palveluita aina itsellemme. Ja tässä kohtaa me ollaan niin kuin muutaman kerran tämä prosessi vedetty jo niin kuin läpi, ja ruvetaan olemaan aika loppusuoralla. Eli kun meidän asiakkaat lähtevät mukaan tähän näin, niin me tarjotaan heille tämä kortisolimittaus, joka tapahtuu niin kuin tämän jakson niin kuin alussa kolmena perättäisenä päivänä ja sitten jakson lopussa kolmena perättäisenä päivänä. Ja sitten katsotaan, että mitä ollaan saatu aikaiseksi ja missä mennään. Mutta tähän kuuluu se, että he saavat nämä niin kuin, kortisolisylkitesterit sinne kotiin. Ja siinä nämä niin kuin paketit tulee sieltä InMin kautta ja ne sitten palautetaan InMille. Ja postin kanssa ollaan, niin kuin, tai itse asiassa InMi on sitten niin kuin postin kanssa nyt jumpannut ja toteuttanut. Ja katsotaan, miten tämä lähtee käymään. Eli tässä tämmöinen niin kuin lyhyt unboxausvideo ja video siitä, että kuinka tämä prosessi niin kuin toimii. Ja mä voisin aloittaa sillä, että kun katsotaan tuossa noin. Eli tässä näin on tämä boksi, joka on tullut sitten tuolta postista mulle. Eli tämä on tämmöinen pahvipaketti, siinä on InMin tarrat mukana, ja siellä pitäisi olla meillä sitten nämä testerit. Katsotaan, miten mä saan tämän niin kuin, yhdellä kädellä auki. Siinä voi olla pientä haastetta, mutta ehkä se onnistuu tuolta noin. Aika näppärästi meni ja tuolta noin. Meneekö yhtä näppärästi? No, näyttäisi menevän. Eli se oli aika helppoa. Sitten täältä tämä pitäisi kaiken järjen mukaan kyllä avautua. Ja katsotaan, mäkään en ole nähnyt mitä täällä on, mutta okei, hei jes. Tämähän on makea. Eli täällä on sitten heti me nähdään, täällä näin löytyy ohjelappunen. Täällä on niin kuin, että mitä tämä pakkaus sisältää. Ja sitten tässä on ohje, että miten tämä kuuluu niin kuin nauttia tämä tuote tai käyttää tämä tuote, jotta se niin kuin tapahtuu oikein. Okei. Tämä on hyvässä tämmöisessä, miksi sanotaan, tämmöisessä niin kuin laminaatissa sisällä, että se ei haittaa, vaikka se kastuukin. Loistavaa. Sitten täällä on toi palautus. Palautus palataan siihen. Palautus suoraan tuommoinen noin niin kuin palautustarra, tai mikä onkaan nimeltänsä. Eli tämän todennäköisesti sen voi niin kuin laittaa tuohon päälle ja laittaa takaisin. Mitä todennäköisemmin. Ja kattokaas, ei voi sanoa muuta kuin, että wow. Siellä meillä on 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sylkinäyteputkiloa, josta
voisi sanoa, että niin kuin siinä on kolme siihen alkuun ja kolme siihen loppuun. Ja näissä on selkeästi myös niin kuin, omat QR-koodinsa. Ja katsotaan, mitäs muuta. Siellä on QR-koodit ja ajat, päivät, nimet. Tämmöistä näin voi tähän näin niin kuin liittää. Katsotaan, mitä tämä ohjeistus sanoo. Sanoo tässä näin meille seuraavaksi. Mä voisin lukea tämän teille tota. Eli ohjeistus on seuraavalainen. Kerää sylkinäytteet erikseen annettujen ohjeiden ajankohtina. Ennen näytteenottoa tulisi syömistä välttää 30 minuuttia ja huuhdella suu puhtaalla vedellä. Säilytä kerätyt näytteet pakastettuna lähettämiseen saakka. Aha, eli pakkaseen. Hyvä huomio. 1. Ota näytteen keräys tuppo putkesta avaamalla sininen korkki. Pidä tuppoa suussa noin 2 minuuttia tai kunnes tuppo tuntuu kokonaan kostuneelta. Älä pureskele tuppoa. Huomioi käsihygienia. Laita tuppo takaisin näyteputkeen sinisen korkin alle ja sulle korkki huolellisesti. Hyvä. Skannaa oheinen QR-koodi älypuhelimella ja kirjaa muistiin näytteenottoputken numero ja näytteenottojen ajankohta. Android-laitteeseen täytyy ensin asentaa QR-lukusovellus. iOS-laitteessa QR-luento tapahtuu kamerasovelluksesta. Hyvä pointti. Kun kaikki näytteet on kerätty, liimaa oheinen osoitetarra pakkauksen päälle ja toimita pakkaus postiin tai postin automaattiin. Postimaksut on maksettu valmiiksi. Joo, ja täällä on vielä huomio, tuota teille tarkoitettu minkälaisen sairauden hoitamiseen liittyvään päätöksentekoon. Joo. Eli tämmönen niin kuin setti, tämä on mennyt ihan niin kuin huikeasti eteenpäin siitä, mitä me lähdettiin tätä näin tekemään. Et mä en voi sanoa mitään muuta kuin, niin kuin iso hatunnosto Inmille, että mitä se on saanut tässä aikaiseksi tälleen näin. Kiitos siitä. Mä uskon, että tästä tulee ihan niin kuin loisto homma. Mä laitan tuossa myöhemmin sitten tämmöisen näin niin kuin testausvideon siitä, että kuinka tämä niin kuin, sylkituppotestaus niin kuin onnistuu sitten käytännössä. Ja tota, siitä sitten myöhemmin, mutta Korpi Forest kiittää kauniisti sinua, luontoa, taukoi, Inmiitä. Moikka!